Tämä on suurleuka täällä ja pitkästä aikaa leuka grillaa. Paitsi, että tänään ei grillata, vaan tehdäänkin loimulohta. Ja tää nyt ei ole mikään kovin kummonen norjalainen tämmönen viljelty, mutta D-leikattu. Se on suolattu jo tuossa aikaisemmin. Siellä on grilli. Tonne takaseinälle minä sen laitan pystyyn ja tähän etureunaan tulet. Ja tässä on sitten lauta ja koivusta veistetyt naulat. Ei siinä muuta kuin aletaan virittelee tulia ja sen jälkeen kalaa tähän. Nyt on nimenomaan idea se, että saadaan ne tulet palaamaan aivan tässä etureunassa. Katsotaan miten se nyt mahtaa onnistua. Vähän tuohusta sekaan, niin syttyy mukavammin. Kyllä se siitä pitäisi lähteä. Siihen pitäisi nyt se kala sit sovitella ja tää on vähän huono, kun on näin kaponen tää lauta, mutta eiköhän se sieltä jotenkin siihen asetu. Sitten vaan katsotaan näille puunauloille joku sopiva kohta. Tuossa on yksi ainakin. Tää on aika hyvä tää nahka, niin sitkeetä, niin se pysyy kyllä. Vaikka liha itsessään onkin melko pehmonen. Tosta vielä. Sitten on vielä yksi sen, ehkä voisi tonne johonkin keskelle tyrkätä. Tuolla on reikä. No. Siinä. Näin. Se olisi siinä. Tulet edistyy siellä aika hienosti näköjään. Tossa on nyt sellainen pieni ongelma vaan, että aika tanakasti pyrkii takaseinään kohden. Täytyy siis vähän odottaa, että se pienenee. Sitten täältä löytyy kahvikupponen, mutta siellä ei ole kahvia, vaan siellä on tommonen mähmä. Se on konjakkia ja sitten salainen ainesosa. Ja sitä voi sitten tuossa vähän hivellä kalan pintaan. Mut nyt ei auta kuin varattua, että toi tuli vähän tosta helpottaa ja sitten pistetään loimutus käyntiin. Nyt on tuli vähän rauhoittunut, joten kala laitetaan nyt tänne ja tarkoitus olisi, että tässä pystyy kättä pitää jonkun aikaa, joitain sekunteja. Ja voihan sitä vähän enemmänkin sit lämmittää. Ja vähän niinku pelisilmää käyttää tässä. Tää ei ole mitään rakettitiedettä kuitenkaan. Tässähän pitäisi nyt olla katajan oksa, millä tästä sivelee. En tarkoita nyt Janne katajaa, mutta menee se tälläkin. Ja tähän kannattaa nyt varata aikaa. Sitten sanotaan, että sellainen 1,5 tuntiakin voi mennä helposti. Mutta nyt antaa sen siellä kypsyä hiljalleen. Sitä voisit jossain vaiheessa kääntää ympäri. Se on nimittäin nyt kääntynyt ylösalaisin ja kuten näkyy, niin hiljalleen alkaa kypsymään. Se on ollut nyt 0,5 tuntia siellä. Mutta ihan kivan näköistä ruokaa siitä kyllä tulee. Kello on nyt noin 9 ja aika laittaa hansikas käteen, sillä
kala on tullut valmiiksi. Se on siinä ja siitähän tuli ihan näppärän näköinen. Tässä vielä toi tuolta. Se on siinä. Sitten täytyy riipiä nämä tikut pois. Hyvän makuista kalaa on tarttunut näihin tikkuihinkin. Tässä pitää olla nyt pihdit kyllä. Noin. Siinä on nyt loimulohi valmiina ja ei muuta kuin syömään. Nyt ei tästä tietysti ole haarukkaa, mutta tällä tikullahan saa. Aivan älyttömän hyvää. Nyt täytyy sanoa, että tämä on muuten ihan ensimmäinen kerta koskaan, kun teen itse loimulohta. Ja tää onnistuu aivan täydellisesti. Suola on just sopivasti. Tää on kyllä hyvä. Se onnistuu. Täytyy siis tehdä jatkossakin ja suosittelen myös sullekin. Tää grilli loimutumppi on nyt tässä ja kiitos kun katselit sen. Mieleen nyt syömään tätä herkullista kalaa. Moi!